Joo, eli tässä on Patria 6x6 miehistökuljetusajoneuvo. Näitä tällä hetkellä valmistetaan lähes tämän näköisenä Latviaan, Suomeen ja Ruotsiin. Ja kiinnostusta on ollut vähän muualla. Ja näyttää pasilta, mutta ei ole. Suojaus tässä on noin kakkostaso, eli tarkoittaa venäläisen rynnäkkökiverin panssariluotia. Ja sitten miinasuojaus myös kakkostaso, eli 6 kilon miina pohjan tai pyörän alla. Ja suojaus voidaan päivittää nelostasoon, eli 14 puolikas venäläinen raskas KK ympärinsä. Tai sitten 10 kilon miina pyörän tai pohjan alla. Tässä on aseistuksena tuommoinen lattin kehälavetti, mikä saa konekiväärin tai granaattikonekiväärin kiinni. Voidaan käyttää mitä tahansa kauko-ohjattuja asejärjestelmiä. Maksimipaino on 24 tonnia. Ja tämä nyt on alle 20 tonninen tämä yksilö, mutta 300 kilowattinen Scanian moottori, 5-pyttynen, 7 vaihdetta eteen, 2 taakse, ZF-vaihteisto. Maantiellä kulkee semmoisen 105. Ja tässä versiossa siinä on 11 hengen miehistö, ajaja johtaja tuolla edessä ja 8 miestä takana ja sitten yksi mies tuolla tornissa ampujana. Paljon tällä maksaa? Satoja tuhansia. Okei. Miten on pelit mennyt? Ensimmäinen peli meni sillä tavalla, että me kuoltiin aika pian, mutta se oli ilmeisesti tarkoitus. Ilo. Ryhmäjohtajalle ei ole vielä kuulokkeita päällä.